Ja sitten eteenpäin. Ja nyt sitten kollega, joka tekee näitä haastatteluja, se ottaa jokaisen biisin, se ottaa niin täysin syynin. Ja se näistä niin kuin biiseistä ja ylistää yli kaiken Beastin Blackia. Siis hän on niin kuin jollain tavalla... Hän on ilmeisesti semmoinen vähän disko-ukkeli, niin sanotusti disko-heavy-ukkeli, mutta todellinen tai tietäjä monessakin. Siis ehkä se niin kuin meillä siinä ero, että hän on vähän vanhempi ja hän on enemmän piireissä ja on varmaan perillä paremmin kuin minä niin musiikkiskaaloistakin. No, joka tapauksessa Beast and Black on hälle, niin kuin, melkein sanoisin, että se on niin kuin yksi hänen lempibändejään. No, minulla sitten taas on tuossa Beast and Black se, että kun Anton Kapanen on siinä. Ja se oli alun perin, ne perustivat tämän Battle Beastin. Ja Battle Beastillä on helikutisti kanslevyjä ollut. Lähtee siitä, että miten sitten, kun, mutta Nita oli niin kuin mulle niin kuin ensimmäinen kerta, kun me kuulin, niin Nita oli mulle, niin kuin, että ei jumalauta, ei tuommoista naista laula, että tuommoista musiikkia ei voi mistään tulla, että jumalauta se on hyvä. No, sitten kun Nita lähti pois ja sitten Noora tuli tähän puikkoihin, niin vähän oli sille, että ei jumaliste, että nyt on bändi meni niin kuin täysin, niin kuin, että eihän enää jaksa kuunnella. Mitä vielä? Edellinen levy oli ihan uskomattoman hyvä. Ja minä ajattelin, että no, koska minä olen kuitenkin niin kuin enemmän aina niin kuin Battle Beastinkin antanut kuin Beast and Blackin. Hyviä Beast and Blackilläkin on hyviä biisiä, mutta minua ei niin kuin hirveästi. Tai siis loistavia kovereita. Ja se kaveri, joka on mies, ehkä se kuulostaa kyllä naiselta. Mutta siis todellakin, jos ajatellaan, niin bändissä niin kuin ihan uskomattoman hyvin, että kun ensimmäinen soolonaisartisti lähti pois ja kun tuli, ja kun Noora on, niin Noora on niin kuin niin, sillä naisella on enemmän munaa välillä kuin jollain jätkillä. Sillä on niin asenne kohillaan ja muutenkin Noora niin kuin tuntuisi olevan ihmisenä hyvin symppis ihminen. Vaikka hänellä on semmoinen niin kuin erittäin se, tietysti hän varmaan pitänytkin luoda se, niin kuin se olikin tuossa, luki tuossa Infernossa viimeisimmässä viime vuonna, että niillä pitää olla semmoinen imago, niin kuin Lordi on oma itsensä, ja sitten Noora on kun mennee, niin ihan oma semmoinen battle monster. Kyllä niin kuin voi sanoa, että kyllä on taas löyty niin helvetin kova. Mie en kuunnellut tahallankaan, kun viime vuonna tuli niin kaksi tai kolme sinkku. Mie en kuunnellut tahallankaan, en vahingossakaan. Kaikkihan niitä oli niin kuin meidänkin metalliryhmässä taas joku laittaa ja sitten kaverin, tai siis meidän isoimmassa, valtakunnallisesti isoimmassa metallifani Suomi-ryhmässä, niin siellä kaverin vetämä kuitenkin, mutta niin silti, niin on varmasti ollut biisiä. Mutta esimerkiksi kun lähdetään tästä ensimmäisestä biisistä, kun kuuntelin tuossa äsken päivällä, niin ajattelin, että koska nyt on se levy löyty, niin nyt se on kuunneltava sitten, että kun en ole niitä sinkkuja kuunnellut, niin nyt kuunnellaan sitten. Sama juttu muuten on sitten Dark Funeral, että en ole kuunnellut sinkkua, enkä kuuntele, oottelen sitä parasta itse sitä levyä kokonaisuudessa. Niin teen Battle Beastinkin kohdalla. No mutta ensinnäkin biisejä on, tästäkin tein muuten äsken ihan pikkusen nopeasti, mutta eka luvetellaan biisit. Circus of Doom, aivan uskomaton. Siis ensimmäisenä kun kuuntelin sitä ja kun tietää mikä on Battle Beastin se tunnelma ja me ensinnäkin jo siinä vaiheessa, että wow, että jumalauta, että jos musiikki iskee, niin tämä iskee. Siis Noora on taas niin uskomaton, kiitokset Nooralle,
ottaisi niin uskomattoman vedon teet, että huhhu. Ja sitten kuitenkin, kun tästä tunnistaa Patlepistin heti tästä biisistä tunnistaa, joku voi sanoa, että joo, tämä on taas tätä samaa, että eihän tätä jaksa kuunnella elävä erkekkä. No joo, on varmasti saman tyylistähän se tulee olemaan. Niinhän kaikki on oma tavaramerkkinsä. Patlepistillä oma tavaramerkkinsä ja sitten myöskin, niin kuin, sanottako, että vihollis jo, Beastin Blackilla on oma tavaramerkkinsä. Mutta tuo Circus of Doom on ihan uskomaton biisi, siis alusta loppuun. Sitten me ajattelin, että no ei jumalista, että tämähän mennöi niin kuin aivan mahdottomaksi. No sitten lähdetään biisin Blaze That We Call Home. Meno ei pysy, siis melkein yhtä hyvä biisi kuin Circus of Doom. Ehkä pikkasen erilaiset soolot ja pikkasen semmoinen, mutta edelleen asenne on kohillaan. No, sit mennään biisiin Wings of Light. Huhhuh, ei kun vaan, siis aivan uskomattoman hyvät soolot. Noora vettää taas aivan uskomattoman hyviä laulun. Aivan uskomaton, en tiedä sanoa, mutta siis rummut ja kaikki perkele toimii niin hyvin, että huhhu. Sitten mennään biisin Master of Illusion, josta joku mulle tätä jo kehuu, mutta minä en kuunnellut vittuillessakaan, mutta nyt kuuntelin. Huhhu, sekin on ihan uskomattoman niin kuin hieno biisi. Sitten biisi We're Angels, We're to Fly, niin jumalauta, se on ehkä mulle niin kuin iski ensimmäisenä, että tum. Nyt muuten löytyy. Biisi, no sitten Eight of the Storm, samaa luokkaa, sitä samanlaista. Sanottako nyt, että nyt mennään niin kuin siinä 90-2000-luvun Acceptin tyylis. No sitten biisi, esimerkiksi Russian Roulette, mennään udomaista meininkiä vähän, mutta kuitenkin tässä on edelleen se tyypillinen tämä Patlepiisti, tavaramerkki, että Patlepiisti on omalla tavallaan esiintyvät biisit ja musiikki on aivan saatanan hyvä. Sitten Freedom on semmoinen, ehkä tämä on niinku semmoinen mulle niinku semmoinen ainut biisi, mikä ei niinku tykähdyttänyt. No The Road to Avalon on ihan uskomattomia ja taas niinku, en ymmärrä mitä tuo Noora pystyy tuohon. Mä ymmärtäisin, jos se vetäisi 1 tai 2 biisiä, mutta miten helvetti se voi vetää niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, melkein 9 biisiä niin aivan uskomattomalla. Sitten tämä viimeinen, tämä Armageddon, niin ihan helvetin hyvä levy. No, kyllähän tästä piti sitten jonkunlainen jytkästä. Kun ajatellaan, että näinä päivinä, albumiarvostelu alkaa nyt, kun ajatellaan, että näinä päivinä se on tuntuva vähän sirkusmaiselta tämä koko saakelin systeemi maailmalla. Poliitikot ampuvat itseään tykistä, pandemiat ajavat meidät tyypilliseen epäkaaukseen. Se on niin helvetin epäjärjestys se kaos. Se on, Circus of Doom ja Patlepiist ovat tällä tarjoamassa ääniraidan. Heti alusta alkaen suomalaiset ei koskaan ole kuulostunut paremmalta kuin vuoden 2019 No More Hollywood Eddings näki heidän leikkivän power metallin mahdollisuuksilla ruokkien siihen 80-luvun syntesaattoreilta europoppiherkkyyttä. Circus of Doom näkee heidän toteuttavan näkemystään täysin. Heistä tulee bändi, jolla on valmiudet olla yhtenä iltana Bloodstockin lavalla ja seuraavana iltana vaikka Euroviisus. Aikaisemmin retkillä on usein tuntunut siltä, että Patlepiist taistelee oman identiteettinsä kanssa. Olivatpa he sitten poimimassa powerballadeja tai askartelevat klassisen lähes Helloweenin ja Edwin Mantelin perijöinä. Joskus tuntuu, että he eivät tienne, mitä bändi oikein halusi. Circus of Doom poistaa sen. Takana ovat ajat, jolloin äänten välissä työnnettiin ja vedettiin ja tilalle tuli 10 ehdotonta hymniä ja muodostivat modernin aikakauden power metal huippulevyyn. Wings of Light on diskosyntikoiden ja teostosoolojen kanssa kertosäkellä, joka täyttää festivaalijoukot. Ease of the Storm on laserlavason kuohuvista, koskettamista, kimaltamista, hohtavista riffeistä. Joona Björklund ja Juuso Soinion ja Armageddon on täysin 80-luvun dance of ikään kuin appa menisi drive-in elokuvaan Coastin kanssa. Yksinkertaisesti sanottuna kaikki, mihin he koskevat, muuttuu kullaksi.
Ei ole mikään salaisuus, että power metal albumit voivat menettää voimansa nopeasti. Viime vuonna määrä oli aivan uskomaton ylitsepääsemättömiä albumia, jotka olivat niin, että onneksi Battle Beast julkaisi tämän nyt, koska se olisi joutunut taistelemaan kollegan lempibändi varmasti on, voi sanoa, kollegan lempibändin kanssa. Ja en usko, että se olisi hänen mielipidettä muuttanut, koska hän on enemmän se diskoheppu. Niin, mutta siis täysin hyvä, että Circus of Doom on julkaistiin tänä vuonna. Täysin tappavaa power metallia ja 3-4 minuutin räjähdyksillä, jotka kestää heidän tervetuloa kosketussoitte Janne Björklundti. Tuotannossa on kymmeniä hyviä. Battle Beast tekee parhaansa tasapainottelemalla Power of Doomissa. Vaikka levy tarjoakin pakopaikan tuomion sirkuksen, joka päivä sen elämämme kuuluu tällä hetkellä kaikenlaista paskaa, koronaa ja ynnä muita suljetaan ja kaikkea, niin kuitenkin Master of Illusion kertoo tarinan itsekeskeisistä kapeakatseisista ihmisistä, kun taas Where Angels Were to Live laulaa niistä, jotka ovat tehneet maailmasta paremman paikan. Monella tapaa Circus of Doom on moraalinen kompassi, joka näyttää valinnoilla, mitä teemme globaalille yhteiskunnalle ja hämmentävälle politiikolle eteenpäin katsoviin myös aktivisteihin. Ottaen huomioon, että albumi alkaa synkillä tarinoillaan ja päättyy positiivisempaan sävyyn. Ei ole yllättävää, että se viestintä tuntuu kuin Disney-elokuvat. Battle Beast on pitkään jäänyt power metallissa jonkunlaisen identiteettikriisin alle, eli ei tiedä mitä he ovat, mutta kyllä viimeistään Circus of Doomissa he astuvat ulos siitä identiteetistä, että nyt todellakin tietää mitä Battle Beast on. Arvosanani on kova, on, en pysty, siis jos minulle 4 biisiä sopi semmoisen olotilan, että huhhuh, niin en minä voi itse asiassa antaa tästä mitään muuta kuin 5/5. Tämä on niin, tältä alalta, siis nyt puhutaan power metallista, niin tämä on uskomaton albumi. Toiset voi olla toista mieltä, mutta minä sanon, että tämä on uskomaton albumi. 5/5, Battle Beast, Circus of Doom. Tykkäät ketä olkoon tykkäämättä, mulle on ihan sama, mutta minä tykkäsin. Ja minä tykkään tästä helvetisti. Kiitos Noora. Jos Noora Louhimo joskus katsot tämän videon, niin kiitän sinua, että olet kyllä semmonen muija, että jumalauta, että mihin sä pystyt. Sun lauluääni on niinku uskomaton. Kiitos niistä muistakin biisistä, mutta ehdottomasti uusimmasta nostan hattua. Ei ole hattua, mutta nostan. Tämä on uskomaton albumi. Tämä on ehdottomasti power metallista tämän tyylisessä musiikissa tänä vuonna, jos katsotaan, niin tämä tulee olemaan myös ihan varmasti Suomen, kun ruvetaan katsomaan sitten loppuvuodesta vuoden top 20, niin ihan varmasti tämä levy tulee olemaan top 20. Ei jumaliste voi tulla 20, vaikka kyllä siis on huippujakin, mutta ei voi tulla näin tajunnan räjäyttävää albumia, kun tämä on minulle. No nyt joku sanoo, että no hyvähän se siellä, kun oot ennenkin Battleus Beastistä tykännyt, niin nyt niin kuin veät kottiin päin. En veä, en ole puolueellinen, mutta tämä levy on uskomaton. Jos minä saan annos, jos tiedätte sanan ihomennon kanalihalle jostakin biiseistä, niin se jo kertoo paljon. Eli kaikista ei mene. Siis on bändejä, joista menee, mutta kaikista ei mene näin. Biisi voi olla todella massiivinen, mahtipontinen, hieno. Esimerkiksi Rhapsody on semmoinen. Mutta siis sit ei kuitenkaan, se ei saa sitä flowia sinne ihan ylös, jos joku ymmärtää, mitä tarkoitan. Mutta ehdottomasti Battle of Beast, Circus of Doom, 5/5, kuunnelkaa siis. Ja kommentoikaa, mitä mieltä itse olette tästä. Minä tiedän kyllä, että tästä tulee varmasti
monta videota, jopa suomeksi tämä jollakin toisella YouTube-kanavalla. Mutta minä sanon, että tämä on aivan uskomaton. Ei oteta pois mitään, että Beast in Blackkin on uskomaton, mutta tämä on vaan, ehkä tämä on minulle enemmän uskottomampi. Ja näistä kahdesta niin se, joka vie niin kuin sen voiton. Joo, kyllä. Mutta tässä nyt tuli nyt vähän todellakin hehkutettua, mutta ottakaa kuuntelun. Kiitos. Hei.